Minä olen kirjailija Asko Lampinen. Nyt lausun runon, joka liittyy läheisesti uusimpaan kirjaani, romaaniin nimeltään Työttömän ajojahti, joka ilmestyi ihan tässä pari viikkoa sitten. Työttömän ajojahti. Hän ajatteli elämäänsä. Nopeasti filmin tavoin katseli kaikista näistä vuosista. Jos voisi sormiensa läpi katsoa, jos elämän valuttaisi sormien läpi, mitään ei jäisi jäljelle. Voisiko silti jokin toinen ottaa samat askeleet, ajatella samoin, ymmärtää, ajatella hetken, oppia ihmisen elosta, historiasta. Vaikka uutta ei ihmisen elossa olisi, ihminen ajattelee vain itseään. Siitä ei ihminen koskaan irti pääse. Itseään vain hän ajattelee, vain itseään.